Ja hyvää iltaa, tai päivää, tai aamua, tai huomenta. Tässä jälleen kerran Nelivarvas Pärstänsä kanssa. Tällä kertaa ei puhu paskaa enkä mitään, kunhan ajattelin jotain ihmeellisyyksiä sedeitelle tähän. Ei ole oikein mitään hajua, mitä mä selittelisin. Äänikin painuksissa ja pää taas sekaisin ja tämän ajatuksia ja ilman laseja oli pyydelty. Nyt näyttyy nyt ilman laseja. Noin. Saa riittää. Toinen päin on ilman laseja, kun mä en näe ilman laseja yhtikäs mitään. Ja kaikki väittää, että mulla mukaan ei voi olla palannut jalka, niin mäpäs näytän sen. Niin. Ja vähän haaspaikka. Tällainen. Vähän grillattu koipi, näkyykö se siinä. Tuosta tulee mun nikki. Laskekaa varpat. 1, 2, 3 ja 4. Noin, siinä teille. Väitetään, että ei ole mahdollista olla palannut jalka ja olla niin kuin minä. Siinä todisteet teille nytten, perkele. Uskokaa tai äläkä, se on palannut. Se tulee olemaan aina palannut. Se ei siitä mihinkään muutu. Se tulee aina olemaan tuommoinen loppuelämäni niin minä sen kanssa elän ja tähän asti elän. 10-kuukautisena palo ja sillä selvä. Siinä teille todisteet sitten, että se on palannut. Että siinä. Jos kypekin karjuu. Katsotaanpas. Mitä englanniksikin keskustellaan kypessä, kun osa pelikavereista on jenkkejä ja siellä on brittejä ja siellä on saksalaisia ja siellä on tanskalaisia ja siellä on pari ruotsalaistakin tuolla kypessä. Niin se on mielenkiintoinen keskustella useammalla kielellä. Oppa, kyllä vähän strippantele, kun tulee hiki. Tää on niin kuumaa puhua teille, kun tulee ihan kuumaksi. Ei nyt sentään. Joo, villapaita pitää olla päällä. Meillä on jo talvi täällä. Niin luntakin satana 0,5 metriä kohta pihalla. Herkulle tämän mikin kanssa nyt. Niin täältä lukko rikki, niin tää vähän. Tai siis meni siis korikki täältä, niin tää vähän tää mikki tällä, niin että se menee aina tipaa. Varmaan teippi lyö tuohon noin, niin se pelitteli sitä asiaa. Minecraftin kanssa menee ermät, mutta tälläkö väliin. Tää ei oo Minecraft-videota, pyrin näihin päästä, mutta kyllä mä näissä puhun pelaamisesta sun muustakin, jos tarve vaatii, mutta nyt en. Ajatukset on taas ihan sekopäiset. Ei tiedä mitä tässä ajatella, mitä tehdä taas. Joulu ei tressa eikä tutressa. Taas mä häviin kuvasta olevassa eikä suorassa tässä näin. Mä nyt mennä ruveta näpöttää, mutta joo. Kaikkea sekopäistä aina voi tehdä. Tuijotus. Mutta joo. Elämä on. Mulla ei mitään haju, mitä mä teille puhun. Luetaanko taas uutisia pitkästä aikaa? Katsotaan, mitä uutiset tarjoaa. Joo. Yrittääkö BP-tuotanto järjestää Miikkailin voittajaksi? Mulla pitäisi olla EBP tässä. Perkeli, tää vittuilee tämäkin ohjelma mulle. Kaikki vittuilee mulle tänään. Mulla pitäisi olla EBP tuossa ampparien sivulla, mutta joo ei. Ei. Jaha, Logitech. Menu ei toimi täällä Windows 7, että heitetään sivuun ja että ruutu. Mutta joo ei. Joo. Ei mitään järkeä. Tää on taas tätä rikkaat rikastuu homma. Tältä ei. Japani päätti pidentää vähäpäästöisten autojen verotukea. Vähäpäästöä. Pärjää vähän hylmän näkynä. Sitten jos korjailla tuota liukasuoruutta, mutta joo, asiasta hyvin heittelee taas ajatukset. Tukkaa hyvin. Pitäis varmaan kammata. Meneekö sulla hiusraja ruveta karkkaa? Eiku. Muuten yllättävän vaikea, kun peilikuvana näkyy tossa. Niin. Ruveta kattomaan. Jaa. Uskon täällä mitään kivoja. Ei oo mitään kivoja leluja enää. Hävittävät kaikki lisäät, kaikki kuvanmuokkaukset. No se pääs oli se kopane. Katkaisu yhtäkkiä nauhoituksen. Tuo oli uutta, mutta joo, pitää näköjään sitten leikellä nämä kaksi videota yhteen, mutta eipä se mikään mahdoton on. Vai mitä? Seksikästä? Ei käy yhtä.
Mitäköhän ihmettä, kaikki mussakin näkee kuulemma. Silmät ovat hurmaavat ja olen komea. Onks täällä naiset nyt vähän lääkkeet sekaisin? Kannattaa lukea niitä e-pillereiden sivuvaikutuksia sitten. Tai siis mitä pillereitä te nyt syöttäkää, onko ne i- vai ö-pillereitä, mutta hälläkö väliin. Niin lukekaappa niitä sivuvaikutuksia, jos ootte jollakin pillereillä tai lääkityksellä. Näemme nelivarpaan komeina, jos siellä on sellainen sivuvaikutus, niin suosittelen vaihtamaan pillereitä. Toivottavasti tämä ääni nyt ottaa oikeesti. Tahtanut tämä mikki taas vittuilla oikein urakalla. Joo, ja äänikin on painoksissa, niin pitää vähän pelätä, että tuleeko tästä videosta yhtikäs mitta. Google tuimena Karri Iikulle. Se on Keylocker. Mikä helvetti on Karri Iiku? Mä en ois kuullut. Pitääpäs lukasta. Älypuhelinten Android-järjestelmä ei heittävä Google tuomitsee kuho herättävän Karrie IQ-sovelluksen selvisanoin. Se on Keylocker ja todellakin pitää näppäinpainallukset ja me ehdottomasti emme työskentele heidän kanssa. Emme tue sitä, Googlen hallituksen puheenjohtaja Erik Schmidt sanoi Reutersin mukaan. Hän puhui Haagissa internetin vapautta käsittelevässä konferenssissa torstaina. Keylocker on yleisnimitys haittaohjelmille, jotka vakoilevat näppäintenpainalluksia tietokoneella tai muissa laitteissa. Karrie IQ-sovellus on miljoonissa älypuhelimissa. Valmistaja on puolustanut softan olevan harmiton. Yhtiö on vakuuttanut, että sovellus ei tallella näppäinpainalluksia. Edelleen on epäselvää, miksi sovellus on kätketty syvälle käyttöjärjestelmään, eikä sitä pysty sulkemaan. Ongelmasta raportoinut tutkija käytti esimerkkinä HTC:n Android-puhelinta. Schmidt selittää, että Android on avoin alusta, joten siihen voi lisätä sovelluksia, jotka eivät ole juurikaan hyväksi käyttäjälle, ja tämä näyttää olevan sellainen, että kattokaa, onko teidän puhelimessa Karrie IQ. Karrie IQ, siis Karrie IQ. Kuka ahdistelee lapsia Porvossa? No niin, Porvon lapset, varokohan lapsia. Ei kun siis ahdistelija. Taas hyvin mä vedän, mutta juu, hyvin mä vedän. Siksikään sisko paljasteli Top Model-ohjelmassa. Ooh yeah. Joo, siinä. Eipä sitä olekaan oikeastaan mitään fiksuja uutisiakkaan. Tekä fiksu video, mutta pitää jotakin julkaista ihan huvia urheilun vuoksi ihan kaikille vittuillaksi. Joo, ja mä leikkaan nää kaksi videopätkää yhteen, kun katkaistun nauhoituksen keski. Eli varmasti toivottelee kaikille hyvää yötä, päivää tai huomenta tai iltaa tai nyt milloin te satutte tämän videon perkele kahtomaan. Ciao, Renato.